Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin kesän 2023 Prodigities Pro Tourin kolmannen osakilpailun toisen kierroksen toista videota. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on mukana täällä selostamassa Rauli Rändi Savela. Joo, ja aika hyvissä asetelmissa mennään takaa ysille, erityisesti siis Kasperin ja Villen kanssa, että muut on jäänyt pikkusen jälkeen. Toki puolessa välissäkin saa ollaan, että niin. Mitään katastrofia tässä nyt vielä ei ole tapahtunut, mutta ne Kasper ja Ville on pelannut hienosti, ei siinä Elias ja Mikaelkin, niin hyvää peliä, ei Joo. missään nimessä huonoa peliä. Se ei vaan, kun toisilla on kaasu pohjassa. Niin, Kasper ei ole missannut yhtään puttia. Joo. Lähdetään siitä. Huikeata puttaamista on ollut. Ja hyvin mielenkiintoinen tilanne ylipäätään. Siellä on Ikosen Juho tehnyt hyvää nousua, Joa Saari muun muassa, Mio Hämäläinen, jotka on pelannut vahvaa. Ja tietenkin Kasper Backman tuossa heti jaetulla kakkos siellä. Kymppiväylällä kämmeniä. Useampia tullaan varmaan näkemään. Kyllä tähän sen rystynkin saa heitettyä. Katsotaan, minkälaisilla tuuliolosuhteita oli kärkikolla. Vastatuultahan tuossa näytti aiemmin, että tässä olisi niinku tuota rinteen alhaalta tuulee tänne ylöspäin. Ainahan se on, mutta niin. Katsotaan. Ei tulla lehti ihan valtavasti väräjä kyllä. Sieltä lähdetään hakemaan leveitä linjaa. Se on ihan putilla ringissä. 9-metrinen olisiko? Joo, mutta Kasper ei ole missä on yhtä. Se on kyllä totta. Sitten Elias laittamassa myöskin kämmentä siellä ja hyvin samannäköinen linja kuin äsken. Joo. Vähän lyhyemmäksi vaan jäi tuo. Miksu? Heittääkö ihan tommosella lähestymiskiekolla? Se kyllä, sen on pakko olla kyllä vajaa. Ja niin se onkin. No, oli vähän semmonen nopeamman kiekon linja. Aivan. Ja Ville täydentää neljännellä kämmenellä tämä pelkkien kämmen avausten sarjan tässä. Ja se tyssähti kyllä. Se jäi niin pitkään, että tuosta en usko, että lähtee Ville puttaamaan koria. Nyt. Joskin pidempikin on mennyt jo yksi sisään, mutta toi tässä riskit on aivan eri luokkaa. Joo. Mitä vielä? En tiedä, oliko. En osaa sanoa. Niin. Ville saa itse kertoa, että olisiko ollut vaan, että tuuli nappasi kieko. Mutta Mikaelilla ei ainakaan Joo. ollut mitään muuta kuin, että kori alle vaan ja otetaan se, mitä on saatavissa. Tässä on. Nyt on hyökkäysasema. Ja ihan hyvä kulma putata, että ei tarvi niin jaano. Lippuosuma. Se meni niin kuin metrin ylille siitä, mihinkä tähtäisi. Joo. Ja Kasperi, mä haluaisin ottaa taas yksi enemmän kaulaa. No ja sieltäpä se uskomatonta kattoa, kun putti vaan osuu. Okay. Eikä ollut edes niinku lähelläkään epäonnistumista nuo putit. Joo. Olisiko Kasperi tämmönen Suomen haimpuri? Mikä on vähän samanlaista. Ehkä. Oho! Onko sieltä me saatiin hampuri? Hampuri. Niin, sieltä saatiin Villellekin ensimmäinen puttimissi ja sieltä on poki tulossa. Joo. Vähän ehkä yllättävän väylä ottaa kaksi heittoa kaulaa tässä, mutta, no, mutta takaysillä näitä tulee. Joo. Näitä tulee kyllä. Joo, siis ihme, että ei niin kuin enempää ole nähty näitä. Niin, kyllä. Tässä kahden kierroksen aikana. Siellä kuitenkin tuuli nopeasti pääsee sinne ihon alle. Sitten väylä 11. Tässä on tosiaan aiemmista vuosista korinpaikka siirtynyt ihan jonkin verran tuonne alamäkeen päin, mutta todellisuudessa ei ihan kamasti vaikuta tähän avausheittoon, mutta pitää vaan heittää sama heitto vähän pidemmälle. Joo, ja siis jos et nyt ihan alkuun jää ja eikä siinä ihan alussa oikein ole isompia puita, niin aika turvallinen paarväylä tämä kuitenkin. No se on täysin totta, joo. Jos katsotaan ihan tilastojakin tuossa, niin taitaa olla toisiksi eniten tullut paareja tälle väylälle. Joo. Tai kolmanneksi niitä on tässä. Elikkä juuri näin, siinä kato, ei onnistunut heitto. No, joo. Nyt siellä ollaan vippaillaan korille päin sitten. Kyllä.
Ja tuskin pitäisi kolmosta isompaa tulla tuosta millään. Oi, melkein ehti kääntymään ajoissa, mutta se jäi tuohon ihan kuin tuosta voi vielä puttia hakea. Juuri näin. Mikael toivoi, että se olisi kääntänyt vähän enemmän aiemmin, mutta ei kääntänyt. Mutta sieltäkin, miksi on noita korin alle nostoja tehnyt aika paljon jo tässä, joo, niin totta, varmaan on tulossa jälleen yksi samanlainen. No niin, ja sitten Ville. Tää on hyvä heitto. Pikkusen kääntää liikaa, mutta se jäi hyvä. Olipas siellä mukava tukki. Se oli varmaan Ville käynyt edellisenä iltana tuohon laittelemassa paikalle. Että tuohon tähän. Tuohon nuo. Tässä ei varmaan tarvitse ihan kamalasti ajatella. Laitetaan Anheuser kulmassa putteri tuonne noinikkaan ja sitten se liitelee sinne ja sitten siihen jää. Jäi vielä 6-7 puttia vielä. Ei jäänyt kulta. On siinä 6 ainakin. On siinä. No selvä. Kasperilla tommonen. No nyt ei semmoinen puttimessa. Joo. Toki kakkosringistä. Että niinku ei noita voi odottaa, että kaikki menee sisään. Saarinen tässäkin puttaa kori yli. Joo. Jehoho. Ei ollut 6 metriä tuossa. 5 askelta oli tuosta. Miksi on niin iso ukko, että se on 8 metriä? Se voi olla kyllä, joo. Oho. Voi. Just kun menit sanomaan, että tästä bokit on vähän harvinaisempia, niin sielläpä se sitten tuli. Siitä. Samalla tavalla kuin tuli ensimmäiselläkin kerroksella. Kyllä tässä. Mut siinä se on kyllä, että täällä pitää olla putti tosi tehokas tällä radalla. Niin. Ratahan on varsin kuitenkin helppo pro-tooritasoiseksi. Niin. Kyllä. Niin täällä on koko ajan kuitenkin niin. Tai siis sanotaan, että ollaan koko ajan semmoisella pitkällä puttietäisyydellä, mistä pitää ehkä vähän putata. Niin. Niin siitä helposti tulee tuommoisia ongelmia. Joo, varsinkin kun alamäkeen putataan. Ja niin kuin nähdään, niin Ville otti tässä nyt sitten vähän yhden heiton verran Kasperia kiinni. On a harp. He's looking really good. Going in? Oh, oh my gosh! Whoa. Within even 30 meters. He's giving it a chance. Get no it! Oh, he did it! What a no highlight cut! Another little showmanship. So cool. Thank you for that. Noinikkaan kiitoksia meidän yhteistyökumppaneille. Väylä 12, Pujon pitkä alamäkiväylä. Paarnelonen, voidaanko sanoa, että vähän ehkä löysä paari? On hyvin pehmeä nelonen. Kenttiin vaan kiekkoa. Katsotaan, väylädriveri vakaa aika vahva valinta tässä. Tuonne oikealle vaan. Just tämmönen. No siinä Ville näytti aika mallikkaa. Pientä pumppua ja siitä sitten heitellään 60 metristä lähäriä, 70 metristä alamäkeä. Vaikka puhuttiinkin pehmeästä parlukemasta, niin kakkoskipäivänä niin paljon kaikkein vaikeammalla keskiarvolla tässä. No minusta tosi hurjaa, että no se on ehkä tuo greeni tuossa, mikä sitten tekee se, että siinä helposti puttaa auttiin ja sitä kautta niitä lukemia sitten tulee tässä. Varmasti on lukuisia pelaajia, jotka on ottanut useamman kuin yhden auttimerkinnän tältä väylältä.
toki niin onhan sitä niin kuin, kun siellä satoja pelaajia heittää ja voi käydä just noita, mitä tuossa Miksullekin vähän, että otit vähän nopean kiekon ja sitten laitoit vähän liikaa kulmaa ja niin otkin tuolla vasemmalla jossain metässä, niin vaikeuksia voi äkkiseltään sitten tulla. Niin ja varsinkin, jos lähtee sieltä sankaroimaan sitten. Just että yritänpä vielä saada birdin täältä paikasta, mistä birdia ei voi saada. Sitten se onko sitten punaista ja minkä sävyistä punaista, niin se on sitten selviää vasta lopulta. Siinä on sitten. Tämä on musta Eliakselta erittäin fiksun näköinen avausheitto tuohon keskelle väylään hyvään paikkaan, mutta sitten olisi tarvittu vähän vakaampaa kiekkoa. Joo. Ja nyt ollaan siinä kysymyksessä, että kävikö se tuolla kävikohan se ollenkaan siellä saarissa? Jaha. Siellä on Heinäsirkka. Hyvä bongaus. Miksu sen verran on veteraani, että tietää, että tuolta ei ole muuta kuin paaria saatavissa, niin otetaan se, mitä siltä voidaan saada. Ja juuri näin. Tökätään tuonne, niin kuin jotkut sanoo, että frisbeegolfin vaikea heitto. Pelata takaisin väylälle. No niinhän sitä. Vuodesta toiseen ollaan toitotettu. Kyllä. Villeltä erittäin hyvän näköinen lähäri. Joka ei mene pitkäksi. Just näin, se jäi peliin. Ja Kasperi. Tämä on kyllä varmasti monelle aika kuumottava etäisyys tämmönen. Niin, 50 alamäkeä ja sitten on tuossa ihan, se on 70 metriä, mutta heitto itsessään on niin varmaan 50. Aivan, niin paljon alamäkeä. Mm. Mutta Kasperi pelasi sen täydellisesti. Kyllä. Ja näyttää, että jälleen kerran olisi birdia tarjolla. Miksu on hyvä heittää pitkiä hyppyputteja ja ei tässä varmastikaan epäonnistu myöskään. Juuri aivan näin. Erinomaisesti pelaa itselleen sen paarin, minkä tuolla avausheitolla ansaitsi. Päästiköhän ne tuota, niin Reaksan pelaamaan ihan tuonne saareen. Sehän tuota, niin, mehän ei näitä voi Arttu koolata kuitenkaan, niin, mutta ne. Kyllä, eli porukan mukaan se kävi saaressa. No niin. Ja sillä mennään. Ui. Mutta juuri tällaisella virheellä se tuota sitten se tämän väylän vaikeus tavallaan loppujen lopuksi tulee. Joo. Sieltä niin Villelle. Vähän ehkä Villelle harmittaa, ettei saanut tuon birdia jäämään sisään, mutta erittäin hyvä oli tuo kakkosputti. Just näin. Elias myöskin varman näköinen boki siitä sisään. Ja nyt on kaksi putkea ja punaisia tullut ja sitä kautta nuo etuisin lopun hyvät birdit tuli denaturoitua sieltä sitten. Joo. Ranskan leivän läpi. Ja nyt sitten nähdään, niin Kasperi on 8 alle tätä kierrosta ja on muuten hurja tahti. Joo, ja toinen, jolla on hurja tahti, on Juho Ikonen. Kyllä. Joka on itsensä taistellut kakkossijalle sieltä 10. Mikä on huikea nousu. Se on kyllä. Muuttopäivä hommia. Väylä 13 pelas kolmanneksi helpoimpana tässä kakkoskierroksella. Ja heittohan sinänsä on varsin yksinkertainen tuommoinen ylämäkeen midaria tai fairway driveria. Ja niin kuin näyttää kameralle, että tämä on aika ahas väylä, niin siinä on kyllä todellisuudessa ihan reippaset tilaa heittää. Joo. Kyllä ne tota ne. Itse heitin tähän drive oikein nopea takia, koska se oli niin niin, paljon se helpompi heittää tuonne, kun se saa kaartaa sinne vasemmalle lopuksi. Niin ei tarvi niin ressata. Joo, se, että kuitenkin ylämäkeen heittää, niin vaikka se heitti sitten pitkäksikin sen, niin se ei sitten niin kovin kauas päädessä. Just näin. Ja no noin, pikku hitsu siihen offin kylkeen. Loistava heitto. Tää on niinku täydellinen heitto tälle väylle. No, kyllä. Niin. Kyllä. Vaikea on lähteä kieltämään tuota. Ai. Räsäsellä jäi vähän käteen tuo kiekko ja liian oikealle. Sitä kautta on haastava kakkosheitto tulossa. Joo, kyllä. Ja Elias yrittää tällä avauksella saada pokiputken katki ja
No, kyllä tuosta kyllä se sen paari pitäisi saada ainakin. Tästä ei välttämättä. Joo. Kamalasti ei jäänyt Miksu miettimään tuota heittoa tuossa. Otti vaan askeleet siitä ja tirpas, mutta... Tuttu paikka. Siinäpä se sitten. Ei tarvi miettiä, kun ennenkin käydä huutamassa samalta paikalta. Eilekselle tosi pitkä putti ja vähän alle. Joo. Ja tommonen niinku tökkäsy, että niin. Ei tullut niinku loppuun saatettu sitä putti. Kasperi puttaa sisään niinku Kasperi puttaa sisään. Erittäin hyvä näköinen heitto. No oli kyllä. Se on varman näköistä tekemistä nuorelta. No tuo mietin tossa, että minkälaista olisi ollut tuolla Ville housuissa. Että kun... Enkä nyt viittaa siihen, että ne on minulle vähän pienet housut, mutta tarkoitan vaan sitä, että kun tavallaan pelaa ihan hyvin, mutta tuo kaveri pelaa koko ajan vähän paremmin. Niin. Joo, se on varmasti ilkeä tunne silleen, että joo, mulla menee aika kivasti ja toinen vaan porskuttaa. Koko ajan pikkusen vähän enemmän niin. Eteen. Joo, Villellä hyvä kierros 6 alle tässä vaiheessa. Kokonaistulos 14 alle, mutta kun kärki on 19. Just. Väylä 14. Vähän vähemmän ylämäkeä kuin edellisellä väylällä, mutta mittaakin on vähän vähemmän. Joo. Tämä on aika tämmöinen perusmidariheitto. Joo, katsotaan. Tämähän on niitä, jotkut heittää vähän vakaampaa ja pakottaa sen antsakulman ja toisille se on vaan semmoinen alivakaa kiekko, joka kääntää yli. Niin kuin tälle. Tää on aika lailla just sellainen. Kyllähän Kasperi tekee tämän kotiratansa, niin helpon näköistä. No on kyllä. Pari kertaa on heitetty nämä väylät. Ja sitten se, että kun se onnistuu. Joo. Noin. Mutta tämäkin siis yksi syy, minkä takia olisi ihan hauska, jos noita ratoja ehkä vähän muokattaisi Pro Touria. Aivan. Mitä sitten kori olisikin tuolla vasemmalla yhtäkkiä? Mitäs sitten? Villekin pistää myöskin erittäin hyvä avausheiton sinne. Joo, oikein hyvä. Siihen jää tuommoinen. No tää on nyt se 6 metriä sitten. Joo. Tuottavaa tuo. Räsänen lähtee heittämään myöskin vähän tuommoista ylikääntävää heittoa. Ja ihan suotuisa potku oli. Oli ihan kelpo osuma. Ja viimeisenä Elias sitten. Olisiko Prodiskuksen midari? Me veikkaan, että on. Lentorataakin muistuttaa KO-kiekkoa ja noin. Siihen sitä Villen kiekon viereen toiselle puolelle puuta. Kaikki puttamassa birdie. Siitä no, ensimmäinen. Hyvä putti. Oli tosi semmonen rennon olon. Ja hyvä, että miksi sullekin tuli nyt onnistumisia. Tässä on kuitenkin 4 väylää putkea ollut vähän tuommoista kamppailua. Oho. Oi voi. Näihin ei Ville sinulla ole oikein varaa. Niin. Mitä veikkaat? Puttaako Kasperi ohi, kun on tämmönen vauhti päällä? Kasperi ei puttaa ohi. Elias, erittäin hyvä putti. Luki Villen putista tuulet tossa. Ja Kasperilla on tuommoinen 3 metrin tökkäsy. Ei sitä. Paljon siinä tarvinnut miettiä. Ei. Ja nyt on 10 alle kierros jo. 2 numeroisissa mennään ja kokonaisuudessa 3/10 ja siirryttiin tässä. Joo. Juho Ikonen -8, Joa Saari -7 ja Valtteri Rouhe -7. Kovia tekoja muillekin, mutta kun tosiaan kun kärki menee karkuun, niin sitten kärki menee kunnolla karkuun. Joo. Väylä 15. Tämäkin on semmoinen väylä, että tässä ei tuo birdie ole mitenkään itsestäänselvyys ja tässä paljon on puttiralleekin tarjolla. Joo, kori on paikkaa pikkusen siirretty. Se ehkä vähän kuumottavampi on nyt, että jos menee ohi, niin se on vähän kauempana se putti. Ja tämä ei näytä
Kasperille tuottavan minkäänlaisia vaikeuksia tämäkään väylä. Siinä käytiin kanssa aika lähellä koria tuossa. Olisi se ollut hauska, että toinen holari toiselle kierrokselle ja ei se paljosta ollut kiinni. Mutta hieno heitto. Erittäin hyvä heitto. Joo, tuo korkeus on tämän väylän juttu, että muistat antaa tarpeeksi ilmaa ja niin kun tarpeeksi sisäistä myös. Aivan. Ikävästi rullastella takaisinpäin tuolla. Siitä joutuu varmaan korille vaan vippaamaan pari korttia. Kakkonen, ykkönen, nosto. Elias lähti sisäreittiä hakemaan ja tää itse asiassa on tosi hyvä heitto. No. Jälleen kerran pelaajan oma reaktio viittasi siihen, että ei ehkä ollut mitään niin yritti, mutta lopputulos varmasti miellyttää. Ja Ville. Ai. Oi, pitkälle. Vaikeahkolle vielä paikalla joutuu sieltä. No ei se enää ole kyllä kuin 50, jos sitäkään haiseri. Että luulis tämän. Joo, mutta olit tuossa semmoisessa paikassa, sinne ei haluaisi olla. Ei missään nimessä. Miksukin vaan. Jälleen kerran palaa tuohon korjalle. Joo. Se varmaan turhauttaa tuommoinen, että on ollut nyt 14 väylästä varmaan puolella ollut sille, että pitää vaan tykätä tuohon korjalle tuo. Joo. Samaan aikaan Kasperi tukkaa vaan koko ajan putit sisään. No, tätä on kyllä, niin tässä hyvin näkyy tuo puju, että ne, jos ne sattuu tippumaan siihen ykkösrinkiin, niin sitten painetaan tuota Kasperin tulosta ja niin. Jos ne jää ihan vähän sitten tuonne kauemmaksi, niin täällä on vaan sitä paarin nostelu, siinä harmillinen putti missä Eliaksella. No. Tässä vaiheessa Kasperi on jo 11 heittoa Eliasta kädessä edelle. Joo. Se on kyllä tosi monta heittoa se, niin kuin yhdellä kierroksella jäänyt jälkeen. Että. Tai tavallaan tällä kierroksella on jäänyt 9 heittoa. Niin. On se kyllä hurjaa tekemistä, pakko nyt ihan vaan niin kuin virtuaalisesti hattua nostaa. Nyt on mielenkiintoista nähdä, ei ole Kasperilta oikeastaan tuo pituutta vielä oikein silleen testattu heittopituutta, että mitenkä tällä väylällä. Joo. Tässähän se niinku muuten on peli näyttää tosi vahvalta, kyllä. Mutta nyt katsotaan, löytyykö rukkasta. Sehän on kuitenkin, se on kylillä kova sana, jos löytyy. Kyllä. Tytöt arvostaa. No siellä, kun pojat pistetään vähän kuule kalaa kukkoreffeillä ollaan, niin voi että. Kysytään, että no miten se 16? Saitko korille? Niin. No ei saanut. Mutta no kyllä mä kakkosringin nurkille. Putille. Putille. Miksi sulla kyllä pitää riittää rukkanen tälle väylälle? Että hieno heitto. Tosi hieno heitto. Rinkiin hienosti. Ei ole pitkä matka siitä korille. Ja myötä tuuleen saa vielä losottaa, niin se auttaa tässä vähän. Voi heittää vähän alivakaampaakin. Just näin. Elias, jaa, tää jää vähän lyhyeksi kyllä. Joo. Aika paljonkin itse asiassa. Tuo on ihan meikäläisen heittomittoja. Se on siellä se 3, oisko? Varmaankin jo. Luultavasti ei enää putti heitolla laita tuota vaan ihan nakataan. Ja Villellä kanssa hyvä heitto, hieno linja. Ja kyllä muor. Sinne siellä tasaiselle. Ainoana pelaajana päästään tasaiselle asti. Kyllä se vaan puttia tökkää sieltä. No ei. Hoi. Mitähän siinä olisi? 20 vähän päällä. Ja melkein korriin. Joo. Mites Kasperi? No niin. Siinä on varmaan 15 olisiko. 15 ainakin, joo. Mutta ylämäkeä on tosi paljon. Ja eikä mitään. Niin, että siellä kalakukotreffillä kun kysyy, että mitenkä se 16, niin
Birdia kortti. Otin kuule. Minä otin piirikun siihen. Ja sehän se riittää. Uskomatonta tuo heittotekniikka tuolla, että tosi vähän generoi tuolla alavartalolla niin kuin mitään tuohon heittoon. Ja siitä huolimatta tuommoinen pitkä ylämäkiputti. Niin. Kyllä sieltä varmaan tulee kuulua paukkua. Että se on vaan hyvä tasapaino tuommoissa. Se on kuitenkin hyvin pieni liike loppupeleissä, mitä siihen tarvitaan. Niin, no niin. Eri pelaajilla eri tavalla. Mm. Että jos katsoo, että Eliaksen puttia esimerkiksi, niin sillä aika paljon enemmän tapahtuu tuolla. Niin, kyllä. Nilikkojen yläpuolella tuo tapahtuma. Tästä päästäänkin, onko se tarpeellista? No niin. Mm, päästään semmoiseen keskusteluun. Se on toki ihan hyvä. Mutta se on jonnekin muihin formaatteihin, myös selostellaan. Niin. Selostellaan ja kommentoidaan. Mm. Kolme birdia tälle väylle on tosi hyvä mille tahansa heittoille. Mutta kärjestä niitä odotetaan saavan. Väylä 17. Kasper jätti tähän ensimmäisellä kierroksella holarin. Joo. Ja ottaa huomioon, että nyt on niin kuin... Ollaan nyt jo 4 heittoa paremmin kuin eilen. Kyllä. Kasper tässä. Niin pitää muistaa, että nyt on niin kuin pelattu 16 väylää ja siellä on 4 paaria. Kaikki muut birdejä. Kierroshan on lähes, en tiedä mikä täällä on rataennätys, mutta... Vaikea kuvitella, että se olisi tätä parempi. Oho. Sieltä no. Voi olla burningin saaminen, tai joo. On varmasti burningin saaminen erittäin vaikeaa, mutta... Mutta paari kyllä saadaan. Kyllä. Siinä. Mielenkiintoista, että Kasperi on heittänyt siis rystylähalaita. Joo. Ja Miksu, tuleekohan taas kommentti, tuttu paikka. Villelläkö siinä rystyheitto mielessä ja tämäkin on vähän liian sisällä vai onko? Oli se. Tämä kyllä tämä väylä pelaa niin paljon kämmenelle, niin erikoista, että tähän joo. Ei sitten kukaan muu kuin Elias valitse sen. Niin kun... Tämähän on aivan hirvittävän hyvä heitto. Niin. Noin. Noin. Siitä tuommoinen selkä kohti koria heitto suunnilleen. Oi, ensimmäiseen mahdolliseen. Se, siihen varmaan kun tiile mentiin, niin ei käynyt mielessä, että joo, tälle väylälle voi tulla poki, ehkä jopa tupla. Tulee lukuja. Mutta se oli ihan oikein hyvä lähestyminen, vaikka tuohon viimeiseen havupuuhun osuukin siinä, niin se on kuitenkin niin lähellä, että varmasti putti sisään menee. Villellä tosi pitkä putti, mutta näitäkin on nähty. Lähellä oli. Hyvä yritys. Kasperillekin on tosi pitkä putti, mutta onko siellä linja kuitenkin? Oli kuitenkin ihan mörri heitti ja joo. Onko suora linja korille? On varma. Ei sentään. Tuo olisi ollut kyllä jo melkoinen suoritus, kun tuonkin joo. On laittanut sisään. No sanoppa muut. Ja ei. Eliaksella erittäin hyvä avausheitto, mutta putti vähän sivussa ja se kyllä johtaa sitten siihen, että finaalikierroksella ei Eliasta meidän kamerat edes ollut näkemään. Entä Miksulle? Valitettava bogikorttiin. Saarinen parputti niukasti sisään. Niippa noppa. Sitä varten ne marginaalit on, että joo. Jos niiden puitteissa menee, niin se riittää. Villelle paariputti siinä kanssa. Yllättävää, että tälle väylle ei yhtään birdia meidän heitto tehty. No se on kyllä hyvin yllättävää. Tämä on kuitenkin radan helpoin väylä joo. Tilastollisesti. Ja väylän 17 jälkeen halutaan kiittää meidän tukijoita. Osoitteessa patreon.com/discgolffinland voi liittyä meidän tukijoiden joukkoon ja sitä kautta päästä osallistumaan näihin kiekkoarvontoihin. Eli
aina kierroksen 17 välin jälkeen patroneiden kesken arvotaan sitten kiekko. Tämmöinen Disc Golf Finlandin terve kori, tässä sinä kiekko. Sillä on kaikki näiden pelaajien nimmarit ja sen tällä kertaa voittaa Jere Elsilä. Hyvä Jere, onneksi olkoon. Tuommoinen hieno Prodigin tuottama kiekko. Joo, sinne voi ihan oman nimen rustata tai vaikka Väinö. Voi laittaa vaikka Väinön nimensä. Kyllä. Ei siinä ole. Pyytää Väinöltä nimmari tuohon. No niin. Sehän olisi kyllä itse asiassa aika täydellinen. No niin, oli niin hyvä idea, että niin tästä pitää varmaan ottaa toteutukseen. Niin. Kunhan se Väinö palaa sieltä Suomeen niin tuolta MM-kisoista ja sille. Viimeinen väylä. Väylä 18. On muuten tuota ylämäkkeä aika paljon ja pituuttakin aika Kasperi paljon. Kasperi on tyytyväinen 12 alle kierroksia ja lähtee pelaamaan kämmenheittoa tähän väylälle. Joo. Jep. Ja se on tarpeeksi hyvä. Kyllä. Ei ole pitkä matka siitä korille enää. Ville on sitä mieltä, että 7 alle ei ole hyvä tulos. Niinpä. Tai ei riittävä. Niinpä. Lähdemme hakemaan ihan törkeän hyvää heittoa. Törkeän hyvää heittoa. Just noin. Ja se me sieltä saamme. Loistavaa. Samoin Elias on sitä mieltä, että jaa. Onkohan rollerihomme? Onhan se. Kyllä. Sitten tämä on katsotaan. Onnistuessaan todella hieno heitto. Ja kyllähän se tulee sieltä. Hienosti, mutta kyllä aika kyllä pitkä putti. Puttia jää. Joo, kollerin heittäminen on meillä suomalaisilta aika epätyypillinen valinta. Eipä meillä semmoisia väyliä ole, mihin sitä voi heittää. Niin, tai tarvitsikaan heittää. Niin. Mutta tämä on hyvä väylä heittää rolleri. Ja sieltä myös Räsänen heittää hyvin. Ylämäkeen tykkää kivuta aika vauhikkaasti. Ja siellähän ne. Sehän jää putille. 3 birdie-putti paikkaa siinä ja Kasper ei välttämättä sitä birdieä tähän tarvitsekaan. Tai siis ei tietenkään tarvitse. Niin, Kasper on tyytyväinen. Par lukema. Ja tällä heitolla se on ansaittu. Kyllä. Nostopaari. 12 alle kierros ja kokonaistulos 22 alle. Huikea hieno kierros. Joo. Huikean hieno. Ja mukava, että tuli tähän meidän kortille. Päästiin näkemään, että minkälaisia urotekoja siellä on tehty. Ja Räsänen puttamassa birdia. Matkaa tuommoinen 8. Pieneen alamäkeen ja se ei osu lainkaan sinne laitteeseen ja siitä jää vielä 6 metriä ainakin palattavaa. Kyllä. Villelle lopetetaanko 8 alle tämä kierros? Ei. Ei valitettavasti. Mitäs? Se näyttää aika hyvä. Olisiko liian korkea? Tässä takaa ysillä niin Villen putti vähän hävisi. Joo. Mut vaikea sanoa, että mitä vikaa tuossa oli tuossa putissa. Ehkä se oli liian korkea. Oli se vähän semmoinen huono osuma. Ehkä se palautti niinku takaisinpäin melkein. No, aina ne ei mene. Aina ei mene. Paitsi Kasperilla. Mm. 12 alla. Huikea hyvä kierros. Mieletön. Mukava nähdä, että ne löytyy tämmöisiä kovia suorittajia, muitakin kuin meidän nimekkäimmät pelaajat. Kierroksen 2 jälkeen edelleen johtajana Kasperi Pakarinen. Onnittelut. Kiitos. 12 alle tuloksesta. Kyllä. Tuliko holaria? Ei tullut valitettavasti. Oli siellä muutama väylä, oli aika lähellä. Kyllä ne näkee sitten videolta, mutta ei okay. Nyt ei sattunut vielä. Sairaan hyvä kierros. Mitä siinä tapahtui? Alkuun 2 ekaa väylää otin autti paarit siihen. Ja hyviä pelastuksia. Ja sitten oikeastaan alkoi pöydä tulemaan. Sitten kun me lähdettiin tuonne rinnettä alaspäin, niin niitä tuli melkein... Taisi siellä yksi paari olla välissä, mutta aika lailla pelkästään birdie tuli silloin. Niin et sai nostella sitten? Joo, se oli semmoista, että sinne vaan avaus ja sitten putti sisään. Niin. No mä just koitan olla ajattelematta sitä, että ei niinku tulosta mieti yhtään tai mitä muut tekee. Tuossa oli aika paljon tutteja, niin oli hyvä, kun pystyisi niiden kanssa heittämään läppää tuossa koko ajan. Niin ei sitä sitten tajua, se oli sellaista rentoa heittelyä vaan. Niin. Kun sä pelaat täällä upeissa Puijon maisemissa sun kotiradalla, niin sä oot täällä kuin kotona? No käytännössä joo, on aika tutut nämä väylät. Sitten jos paljon tuttuja, niin sitten kyllä se auttaa niin kuin huomattavasti. Mä varmaan hirveästi lähden muuttumaan, joo. Että jos nyt ei tuohon alkuhetkessä auttaa ollenkaan, niin ei tarvitsisi niin taistella niitä paareja siihen alkuun. Niin et vois pelata paremmin. Joo kyllä. No, vähän joo kyllä.
Onnea kierroksesta ja tsemppii finaaliin. Kiitos paljon. Kiitos. Huomenna nähdään. No niin, siinä oli onnellinen kierroksen voittaja 12 alle tuloksella. Ja tukeva ote jopa kisan voitosta. Juho Ikonen miinus 10 kierroksella loikkasi tuohon kakkossijalle Ville Ahokan kanssa miinus 15 kokonaisuudessa. Ja tuttu nimi Joo Saari tulee täydentämään meidän kamerakortin tuossa sitten finaalikierroksella. Myöskin Joonas Aalto, Samuel Hänninen, Kasper Backman siinä kyttäilemässä, voisiko sanoa, että muita podiumisijoja. Joo, kyllä tuonne on pitkä matka on ottaa Kasperi kiinni. Joo, miettii ihan jo niin kuin Juhoa, Villiä ja Joakin. Niin joo. On se kyllä kovaa, kun pitää Joakin lähteä 9 heittoa perästä ja kaveri on tuommoisessa liekissä. Tosi vaikea. Ja just näin, että niin ei tässä nyt ole mitään syytä olettaa, etteikö Kasperi huomenna pelaisi samanlaista. No niinpä, niinpä. Ja sehän video sitten meitä löytyy täältä samalta kanavalta tutusti huomenna. Kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Minä olin Hiltusen Arttu ja mulla oli mukana selostamassa Rauli Räntisavella. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.